Me ollaan kuuntelulla, hei. Vielä palaan tuohon äskeiseen, eli enemmän vielä kaivataan niinku sitä ajattelua pelaamisessa koko joukkueelta. Et se ei ole semmoista sompailua, se on välillä vähän semmoista poikamaista hätäilyä ja peuhkaamista, että oikein suuntaan ollaan melossa. Ja sitähän mehän ei sitä peliäkään hirveästi kommentoitu muuta kuin että pelin jälkeen sanoin, että siellä oli helvetin hyviä elementtejä. Mehän pelattiin hyvä peli PK:ta vastaan ja paketti pysyi aika hyvin kasassa jo tässä vaiheessa. Siellä oli hyviä kombinaatioita ja aina että maalit jäi tekemättä. Meillä oli hyviä paikkoja ja ne oli hyvin luotuja maalintekopaikkoja vielä. Että siihenkin sitten pikkuhiljaa kun saadaan tää alkuvaihe tässä mennään, niin saadaan sitä maalintekemistäkin ruveta harjoittelemaan sitä vähän enemmän, mikä on tämän pelin suora itse kumminkin loppujen peli. Tää on maalintekopeli.